Tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Muhoksen Autogrillin kanssa. Tänään me ollaan saavuttu Suomen takokuninkaan Henri Hermolan kanssa Muhoksen Autogrillille testaamaan heidän tulevaan jättiannosta. Ja totta kai mä halusin ottaa takokuninkaan Suomen parhaan kilpasyöjän Henri Hermolan mukaan tätä testaamaan. Nimittäin tää on varmasti Suomen suurin hampuri. Tää jää sultakin syömättä. Meinaatko? Meinaan. Yli 3,5 kiloa painoa. Aivan järkyttävän kokoinen. Meillä on Henri 45 minuuttia aikaa syödättää. Vaikka vois maailman tappiin asti aikaa syödättää, niin mä en varmaan kyllä saa syötyä. Mä kyllä uskon, että mä saan syötyä. Mä en usko, että sä saat. Tää on oikeesti, tää on todella iso. No kyllä se näkyy kamera. Siis tää on todella iso. Mulle sanottiin eilen vielä niin kuin puhelimessa, että joo, että se on sellainen, että ei se mikään hirveän paha ole. Niin mä kysyin sulta että onks tää niinku joku haasteannos vai mikä, ja sä sanoit, että se on leipä. No niin, tää on sämpylä. Tää on sämpylä. Niin. Vähän niinku huoltoasema sämpylä. Kanahan meille juomista. Nimeä ei ole vielä päätetty, mutta me saatiin kunnia tulla tämä testaamaan. Henri. Tässä on yksi hyvä ero muihin haasteannoksiin. Se, että vaikka näitä ranskalaisiakin on aika paljon, niin se, että sitä niin kuin ei ole tehty, että tämä on se idea tässä. Että ei yleensä kaikissa muissa hirveästi niin kuin ranskalaisia on sellainen tällä ikään. Siis tämä vaan leipä on niin iso, niin sen takia se näyttää, että tässä on vähän ranskalaisia. No sekin voi olla. Henri. Joo. Lähtee. Ei. Lähtikö se jo? Ei vielä. Aika lähtee nyt. No niin. No ei, unohdetaan koko juttu. Tää on niin iso, että tässä tää pöytäkin on siellä tässä. Mä aion käyttää voimasanaa. Nyt jumalauta, tää makkara täällä välissä ei hämää mua eikä huijaa niinku siinä edellisessä, kun käytiin kokeilemassa. Mä nyt tää syön nää ensimmäisellä täällä. Siis kattokaa, jos mä aion haukata tätä alimmaista, niin mun pitää mennä tän alle. Okei, tästä tulee rajua. Tää tulee rajun näköistä, ihan oikeesti. Otahan tää nyt sinne, omat juo. Siis mä oon syönyt jo nyt yhden sellaisen ison hampurilaisen verran tätä. Ja. Tää on edelleen, tää on kokonaan jäljellä vielä. Tästä ei oo hävinnyt mitään. Mä voin luvata teille, mä oon niin monessa Jessen haasteessa ollut mukana, että tää on sellainen, että se joutuu tekemään ihan tosissaan töitä, jos se meinaa saada tätä syöttää. Tää on niin iso. Mullahan tää tulee menemään, ettei mitään. Mm. Varmasti joku katsojista ajattelee, että miksi toi Henri on näillä videoilla mukana, kun se ei kuitenkaan saa syötä tätä? No kohta näette. Jokainen aikuinen mies jaksaa syö yhden leivän. Niin. Tää on ihan mieliha ihan kokoinen. Sä et saa syötyä tätä. Sä oot syönyt aika paljon. Niinpä. Tää on muuten varmaan on Suomen suun. Ei jumalauta. Täällä on vielä yksi kerros. Mm-hmm.
Mä katsoin ihan samaa. Mä luulin, että tää oli tässä. Tää on varmasti myös Suomen kiireisin tällä joku niinku grilli. Tässä on ihan ihan sairaana väkeä. Niin, koko ajan on auto jonossa. Tästä syö 10 ihmistä. Tästä syö 10 ihmistä. Ihan varmasti syö. Siis tää on oikeesti ihan hyvää. Kattokaas tätä. Mä luulin, että mä söin ne makkarapihvit ja niitä on vielä näköjään kaksi täällä välissä. Siis täällä on... Siis täällä on 4 makkarapihviä. Sitten täällä on 3 kananmunaa, auhajuustoa, jauhelihapihviä. Oh. Ja kevätlihaa. Ja pekonia. Mä otin sut mukaan tähän sen takia, että mä ajattelin, että on sellainen, että sä ehkä voisit tässä onnistua. Niin, niin mitä sitten? Nyt mä toin sut vaan varmaan kuolemaan. Mä en osa, että mä en onnistu tässä. Paljon lupaat mulle tässä videolla? Tonnin. Yhden tonnen? Tonnin. Anna 5 tonnia. Ihan sama mitä mä lupaisin. Niin sä... No ei spoilata videota. Tää grilli on niinku positiivisesti yllättänyt. Henri pääs näkemään lampaita. Lampaat ja eläimet hän tunnistaa pahat henkilöt, niin yksi lampaista puhui Henriä. Yleensä kun ollaan käyty syömässä jotain tällaista isoa, niin sit sieltä hampurilaiset välissä saattaa tippua jotain, tietsä. Ja tulee vähän tai salaattia tai jotain majoneesia pihalle. Tät mun leivän välistä tippui just kokonainen jauhelihapihvi. Siis, se kertoo ehkä, ei jumala, ei, näitä on vieläkin näitä makkaroita täällä välissä. Katoin, että ootpa syönyt paljon. Mutta sä ootkin valuttanut vaan sieltä välistä ne kaikki pois. Mä sanon toi jauhelihapihvikippu. Mä vihaan ton makkaraa. Siinä kohtaa kun on syönyt paljon, niin kun sulla on kitalaessa se rasva kerras. Ja mä en... Siinä kohtaa tää... Tämä tällainen näin, niin ei mikään... Ei maistu sen paremmalle. Mä oon hetken aikaa dietinä, mä syön tätä salaattia. Heti tuli paljon hoikempia. Me ajettiin tänään 6 tuntia tänne Muhokselle. Parasta on se, että me joudutaan ajaa tänne uudelleen, koska Jesse ei saa syötyä tätä. Tää on niin iso. Mä sen sijaan saan. Nyt mä taas aloitan.
Mikähän siinä muuten on, että mä oon huomannut siis niitä harvoin, mitä sun videot on kattonut. Että toi pää rupee kääntymään tälleen puolet toiselle siinä kohtaa, kun niinku ruvetaan olemaan niinku lähellä sitä pistettä, että ei enää hirveästi mahu. En tiedä. Munhan pää on ihan tikkusi vahena. Taas johtuu ihan muista asioista. Mikä täällä vielä on? Kebab. Täällä on yksi tällainen pitaleivän kebappi vielä. Nää on niitä hetkiä elämässä, kun sä katot sitä. Olkoon se mikä tahansa sun edessä oleva taakka tai... Et kun se meinaa, että sä nujertaa sut sillä mahdottomuudellaan, mutta... Ja sitten pitää vaan jostain kaivaa sitä tahdonvoimaa ja halua mennä sen asian yli ja läpi. Mä oon muuten tosi suuri filosofi. Oon. On kyllä todella rajua, jos sä onnistut tässä. Siis todella rajua. Nää on mun raskaa silmät jäljellä. Mä nimittäin laitoin kaikkeni. Mä, jos katsottu videot, mä en oo syönyt yhtään ranskalaista, koska mä laitoin kaikkeni tähän, että mä saan syötyä tän leivän. Et säkään onnistu. Siis kattokaa. Kaikki ei varmaan näy sinne kameraan, koska täällä on yksi sämpylä vielä täällä. Näin ranska-aste alla. Niitä näköjään nyt tippuu tonne maahan. Mä en tiedä mitä sanoo. Miks näin? Ei. Nyt täytyy, ei se jää tästä makkarasta nyt kiinni enää. Enkä nyt meinaa tää annosta vaan tätä sämpylää tässä näin. Sä oot tosi uskonut, että mä saan syötyä edes sitä... Leipää? Niin. Ei, kyllä mä uskoin, että se on mahdollista. Tän leivän syöminen sun. Tosin nyt noin ranskalaiset, toi määrä, mitä tätä äsken, näyttää paljon isommalta, mitä se näytti siinä, kun se leipä oli siinä. Näytti, että se on laittu vaan näin reunoille, mutta onhan näin nyt aika helvetisti. Niin, ja mä oon syönyt näitä ranskalaisia aika paljon. Mä perun puheeni, mitä mä sanoin video alussa siitä ranskalaisten määrästä. Onneksi noi nuoret pojat kävi keulittamassa tuolla taustalla pyörillä, niin tässä videossa on jotain kontenttia. Ai tässä on? Niin. Hyvä. Niin. Koska ei... Tää mun suoritus oli... Se ei tääs ollu huono tää mun suoritus, mutta tää oli niin iso.
Tulkaa käymään täällä Muhoksen autogrillillä. Tää oli, siis tää oli oikeesti hyvä, mä uskon, että näiden kaikki muutkin tuotteet on hyviä. Ja sit täällä on kaksi lammasta, Mörkö ja Rölli. Oikein mukavia. Erikoinen toi sun kyky syödä niinku vielä siinkin kohtaa, kun sä näytät siltä, että ei vittu, ei mene enää mitään. Ai ai. Viiskut sekka. Vielä yksi. On kyllä kova. Täytyy sanoa, että en olisi missään vaiheessa uskonut. En olisi ikinä uskonut. Toi on ihan sairaan kokoinen. Pakokinni ei saanut alas. Mä en todellakaan odottanut, että olisi ollut näin iso. Niin. On tää ihan älytöntä, että mä sain tän syötyä. Mä valmistauduin noin 2-2,5 kiloa. Tää on varmaan niitä, mitä sun pitäis sit, kun sä oot johonkin kisoihin reenaa, niin sitten pystyt syömään tällaisia. Niin no kisakunnossa tää menee helposti. Niin. Täällä Muhoksella on kaikki isompaa. Kattokaa näitä hammastippuja. Tää mun ateria voi myyä jollekin uudelleen. Tää on ihan hyvä tiedä. Se oli varmasti Suomen suurin tällä jättiannos. 45 minuutissa. Oli ihan. Ja varmasti. Ei hirveesti pystynyt puhumaan ton niinku suorituksen aikana, koska sen sijaan mä pystyn puhumaan. Niin. Sä oot niin paljon parempi syömään. Niin. Koska oikeesti vaatii ihan kaiken, että hän sai syötyä. Ehdottomasti suosittelen. Nyt mulla on niin paha olo. Ei. Ehdottomasti suosittelen tulemaan tutustumaan Muhoksen autogrillille. Täällä oikeesti, täällä on lampaita. Täällä on keulvia teinejä. Ja loistavat ruuat. Mä en kyllä heidän tiedä, miksi mä otin sut tänne. Mä en tiedä. Eikä tehdä katsojat. Niin. Takokingi, mitä tapahtuu? En mä tiedä. Unohdetaan nyt jo se mun takojuttu. Ei siitä jaksa enää. Joku on sanonut, joku kirjoitti joskus jossain YouTube-kommentissa, että mä oon kanavamaskotti. Se on hyvä. Sen takia mä oon tässä mukana. Totta. Joo. Tää oli. Oisit lopettanut videon tohon? Joo. Joo.